niin näistä on harvemmin nähtävissä se, että kultakypärä tulisi laidan vierestä tässä voittajana. No, jokainen taplaa tyylillä, nyt menee Rautiainen ja vetää todella ruman taklauksen. Ja nytkö tunteet kuumenevat, Generous on siinä vastassa ja nyt tippuvatko hanskat. Tästä tulee rangaistuksia. Lähteekö kultakypärä Rautiainen sitten tästä pihalle? Nimittäin sen verran rumasti rymähtää Generousin pää tuohon laitaan. Tyrväinen ja Generous on ilman hanskoja, oli siinä jo sitten tiputtanut. Ja lähteekö Generous tässä sitten... Lähtee, tässä tulee tämä taklaus, ai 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 ai, ja Generous nopeasti nousee, ja kyllä siitä lähtee Rautiainen pihalle aivan ymmärrettävästi, kultakypärä Rautiainen, iso palanen tämän kauden Ilveksen hyökkäyspään tehoja, lähtee suikkupuolelle ennen aikaisesti, joten vitonen tästä nyt ainakin tulee sitten Ilvekselle.